No niin, katsotaas miltä näyttää mun explosion worldi täs näin greedii vastaan. Ei paljon kiinnosta räjähdykset. Avaimi. Ne voi kiinnostaakin. Missä saa edes hiilit? Vittu, kun räjähtät mua päässä. Helaaja avaimia. Taas taisi olla helaaja avaimia. Ei paljon kiinnostaa. Helaaja avaimia taas. Sä kyllä nyt yhtä spamnaa niitä. Mitä mä just sanoin, että sä spamnaa vaan. Kiitos verkos veins. Mä en tiedä mitä nää on, mutta ei kiinnostele. Mä jäädyksi. Mulla voi rauhassa yrittää räjäyttää mua. Ei paljon kiinnosta. Tää kun on syöttely tää peissi. Se potkii noit kaikkee. Aha, verkosveins taas. Easy clap. My shadow. Ja näin vedettiin Juudaksella greedi.